Aion postata, mitä tapahtui, ja laittaa linkin videomateriaalista. Mutta eilen illalla kaikki muuttui vain liian todeksi. Luulen, että lopetan tämän paskan nyt. Nukahdin melkein välittömästi, kun sain viime postaukseni valmiiksi. Mutta viime yönä se Elegio Femptines patsas. Näin unta siitä. Unessa se patsas seurasi minua. Tein vain omia asioitani, kunnes tunsin sen takaraivossani. Käännyin ympäri ja se kauhea, eloton patsas tuijotti minua sillä tyhjällä katseellaan minua vain senttien päässä. Muistan kutsuneeni häntä Beniksi. Enkä ole koskaan nähnyt unta, jonka muistaisin niin elävästi. Mutta tärkein asia oli kuitenkin, että sain vähän unta. Luulisin. Tänään ajattelin pitää pelipaussia niin pitkään kuin mahdollista. Joten ajoin sinne samaan naapurustoon selvittääkseni, josko se vanha mies olisi tullut jo takaisin. Kuten arvata saattoi, auto oli vieläkin poissa ja ketään ei ollut kotona. Kun kävelin takaisin autolleni, eräs mies naapurista oli leikkaamassa nurmikkoa. Hän sammutti sen ja kysyi, jos etsin jotakuta. Kerroin hänelle, että etsin vanhaa miestä, joka asui täällä joku aika sitten, ja sain vastauksen, jonka tavallaan jo tiesin. Hän oli muuttanut pois. Kysyin vähän toisella tavalla sitten, että josko vanhalla miehellä oli perhettä tai sukulaisia, joiden kanssa voisin jutella. Sain tietää, että tällä vanhalla miehellä ei koskaan ollut avioliittoa, eikä hänellä ollut lapsenlapsiakaan, eikä adoptionkaan kautta ketään. Tästä huolestuin hiukan, kunnes kysyin viimeisen kysymyksen, sen, mitä minun olisi pitänyt kysyä jo aikoja sitten. Kuka oli Ben? Miehen olemus muuttui synkäksi. Ja sain kuulla, että noin 8 vuotta sitten huhtikuun 23. päivä mies kertoi, että se oli samana päivänä kuin hänen hääpäivänsä ja kuinka hän muisti niin hyvin tuon päivän. Silloin nimittäin tapahtui onnettomuus eräälle nuorelle pojalle naapurustossa, jonka nimi oli Ben. Pian sen jälkeen hänen vanhempansa muuttivat pois. Ja kun yritin kysyä mieheltä enemmän tietoa, hän ei paljastanut enää mitään. Menin sitten takaisin kämpilleni ja aloitin taas pelaamaan. Laitoin pelin käyntiin ja samantien hypähdin, kun menin aloitusruutuun, missä maski lenteli. Ääni, joka kuului, ei ollut se normaali humahdus. Se oli jokin paljon kimeämpi ääni. Painoin starttia ja valmistauduin pahimpaan, mutta kuten pari päivää sitten, samat tallennukset, Your Turn ja Ben, olivat vielä siellä. Valitsin Ben-tallennuksen. Epäröin hetken, koska huomasin Ben-tallennuksen tiedot, ne eivät olleet samat kuin pari päivää sitten. Näytti siltä, että hän oli läpäissyt Stone Tower-temppelin tällä kertaa. Keräsin rohkeuteni ja aloitin. Samantien minut sysättiin keskelle totaalista kaaosta. Olin Stone Tower-temppelin ulkopuolella, mutta en enempää odottanutkaan. Itse alue ei ollut nimeltään Stone Tower-temppeli. Tarkemmin sanottuna se oli vain Stone. Ja samantien dialogiboksi täynnä siansaksaa tervehti minua sanomalla, etten voi päästä ulos. Linkin ruumis oli vääristynyt. Hänen selkänsä oli sivussa vaakatasossa. Ja muutenkin hänen ryhtinsä oli pysyvästi vinksallaan. Linkin olemus oli jotenkin tylsä, jopa yksitoikkoinen.
hänen kasvojensa olemus oli jotain, mitä hän ollut tunnistanut aikaisemmin. Se oli niin tyhjän näköinen, ihan kuin hän olisi kuollut. Kun Link seisoi siinä ruumiinsa hätkähdellen sattumanvaraisesti edestakaisin, tutkin profiilikuvaani ja huomasin yhdessä C-näppäimessä olevan tavaran, jota en ollut nähnyt aikaisemmin, jonkinlainen lappu. Mutta kun painoin näppäintä, niin mitään ei tapahtunut. Äänet soivat miten sattuu, eivätkä ne kuulostaneet siltä, että ne kuuluisivat peliin. Jopa demonisen luontoisia. Kuului myös jonkinlainen kimeä haukahdus tai nauru taustalla. Sain kaiken kaikkiaan 2 minuuttia katsella maisemia, kunnes se helvetin Elegy of Emptiness-patsas ilmestyi taas ja samantien kuva leikkautui tekstiin Dawn of a New Day. Tällä kertaa ilman niitä viivoja. Nyt olin sitten Deku Scrub Clocktownissa. Tämä kohtaus pyörii normaalisti silloin, kun mennään ensimmäistä kertaa ajassa taaksepäin. Tatul sanoisi tässä tilanteessa, What happened? It's as if everything has. Eli mitä tapahtui juuri, ihan kuin kaikki olisi. Mutta sanoikin, Started over. Eli aloitettu uudestaan. Hän lopetti kommenttinsa hajonneeseen tekstiin, kun Happy Mask Salesmanin nauru kuului taustalla. Sain viimein ohjauksen takaisin, mutta kuvakulma oli aivan perseestä. Kuva oli Clock Toweriin johtavan oven takana. Minulla ei ollut paikkaa mihin mennä, koska en nähnyt yhtään mitään, joten menin aika vastahakoisesti siitä ovesta sisään lopulta. Siellä minua tervehti Happy Mask Salesman, joka simppelisti totesi, You've met with a terrible fate, haven't you? Jonka jälkeen ruutu haalistui pois. Nyt olin taas normaalissa muodossa Termina Fieldillä. Ihan kuin en olisi pelannut samaa peliä enää. Minut varpattiin sinne tänne, ja missään ei ollut merkkejä päivästä, kellonajasta tai mistään muustakaan. Pysähdyin hetkeksi ryhdistäytyäkseni. Kun katselin ympärilleni, niin pystyin heti sanomaan, että tämä ei ollut mitenkään normaalia. Siellä ei ollut yhtään vihollisia, mutta Happy Mask Salesmanin vääristynyt teemamusiikki soi taustalla. Päätin juosta Woodfallia päin, kunnes huomasin sivulla 3 figuuria. Yksi niistä oli Epona, Linkin hevonen. Kun lähestyin niitä, kauhukseni huomasin Happy Mask Salesmanin jälleen kerran, Skull Kidin ja Elegy of Emptiness patsaan vain seisovan siellä. Päättelin, että ne ovat buganneet siihen, mutta nyt sanoin itselleni, että kyllä minun pitäisi se tietää. Joka tapauksessa kävelin varovasti niitä kohti ja huomasin, että Skull Kid teki jotain joutavaa animaatioluuppia, samoin kuin Epona. Ja Elegy of Emptiness patsas teki sitä, mitä se osasi. Seisoi aavemaisesti paikallaan. Happy Mask Salesman pelästytti minut perusteellisemmin kuin nuo 2 muuta. Myös hän oli niin toimeton, virnistäen, mutta minne tahansa liikuinkin, hänen päänsä kääntyi hitaasti minua kohti. En ollut missään dialogissa tai taistelussa hänen kanssaan, silti hänen katseensa vain seurasi minua. Muistin ensimmäisen kohtaamiseni Skull Kidin kanssa Clock Towerin huipulla, joten otin okarinani esiin ja kuulin sen ding-äänen, joka kuuluu, kun pitää soittaa ocarinaa. Kokeilin soittaa kappaleen, jota en ollut vielä soittanut.
Happy Mask Salesmanin oman kappaleen. Ja sen jälkeen kappaleen, joka soi loopina Day nelosessa. Song of Healingin. Kun lopetin soittamisen, TV:stä tuli korvia särkevä kiljunta. Pelissä taivas alkoi vilkkua, Happy Mask Salesmanin kieroutunut musiikki nopeutui ja pelko sisälläni vain voimistui. Link räjähti liekkeihin jälleen ja kuoli. Nuo kolme figuuria valaisivat pimeää kuolemaruutua ja ne katsoivat Linkin elotonta, palavaa ruumista. En osaa kuvailla sitä, kuinka yhtäkkinen ja kauhistuttava muutos se oli aikaisempaan, aavemaiseen tunnelmaan. Teidän pitää katsoa video, jos haluatte suoraan nähdä sen. Se sama pelko, jonka takia menetin yöuneni pari päivää sitten, alkoi taas saada otteen minusta, kun ruutuun pamahti jo kolmatta kertaa teksti. You've met with a terrible fate. Haven't you? Tuon takana on pakko olla jokin tarkoitus. Minulla oli hetki aikaa mietiskellä, kunnes ruutuun pamahti taas joku välivideo, jossa Link muuttui Zoraksi. Epäröin, mutta uteliaana halusin nähdä, mitä pelillä oli minulle tarjottavana. Hitaasti etenin pitkin rantaa, kunnes löysin Epponan. Ihmettelin suuresti, miksi peli päätti laittaa Epponan tänne. Mahtoikohan peli viestittää, että se halusi juoda kenties? En saanut otettua maskia pois, joten päättelin, että Epona ei ollut täällä ratsastamista varten. Äkkiä huomasin Epponan hirnahtelevan. Näytti siltä, että ihan kuin se yrittäisi näyttää minulle jotakin. Se oli vain aavistus, mutta sukelsin Great Bayhin ja aloin uida. Totta tosiaan. Melkein jäi huomaamatta. Löysin jotain meren pohjasta. Nimittäin viimeisen Elegy of Emptiness -patsaan. Uin alaspäin tutkiakseni sitä, kunnes Zora-hahmoni alkoi tekemään hukkumisanimaatiota en ollut koskaan nähnyt Zoran tekevän. Siinä ei ollut mitään järkeä, koska Zorat pystyvät hengittämään veden alla. Joka tapauksessa hahmoni tukehtui ja kuoli sitten, ja taas kerran se patsas oli ainut asia, mitä näkyi kuoleman ruudussa. Tällä kertaa en spavnannut mihinkään. Minut heitettiin aloitusruutuun, ihan kuin olisin käynnistänyt pelin uudelleen. Kun Press Start-ruutu oli edessäni, tiesin vain yhden asian, mitä tuli seuraavaksi vastaan. Tallennuspaikat ovat varmasti taas muuttuneet. Hengähdin syvään, painoin starttia ja olin kuin olinkin oikeassa. Uudet tallennukset kertoivat minulle Benistä. Nyt siinä oli jotain järkeäkin. Miksi se patsas ilmestyi, kun yritin mennä laundrypooliin? Pelin on täytynyt ennalta tietää, että yrittäisin paeta Clocktownin 4. päivää. 2 muuta tallennusta kertoivat minulle hänen kohtalonsa. Kuten epäilinkin, Ben oli kuollut. Hän oli hukkunut. Peli ei selvästikään ollut valmis kanssani vielä. Se halusi minun jatkavan pelaamista. Se halusi minun menevän eteenpäin. Mutta ei jaksa tätä paskaa enää. En enää koske niihin tallennuksiin. Tämä oli jo liian hirvittävää minulle. Enkä edes usko mihinkään paranormaaliin, mutta selitykset tälle kaikelle ovat loppumassa. Miksi joku lähettäisi minulle tämän viestin? En ymmärrä. Tämän miettiminen on vain liian masentavaa. Videomateriaalit ovat tuolla, jos joku haluaa nähdä ne ja yrittää analysoida niitä. Ehkä tuossa siansaksessa on jokin koodattu viesti, tai ehkä se symboloi jotain, mitä olen tehnyt pelissä.
olen emotionaalisesti ja mentaalisesti liian väsynyt tähän paskaan. Jatkuu seuraavassa osassa. Ha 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 ha.